kaikki tappelee minua vastaan tai sitten ne tappelee kesken. Joku moottori lähti, joku mopo lähti käyntiin tuolla äsken. Älkää minua tappako, saatana! Näitä pakka, hyvä. Enää tulee tänne. Ai just. Siinä on kaksi lisseä täällä, vittu. Joo. Vittu mikä rangelu jätkili. Kolme! Siinä oikealla saattaa olla jotain. Wow. Ja. Hello. Black Book Pelletti. Komma här. Kyllä kohta jostain ilmestyy. Jep. Vitun iskun! Kuka vitun monen iskun kompo? Muistakin vittu! Bossi. Don't care! Tukka kerrät aivosta ennen kuin tulee keessä perseeseen. Oh no! Jaa. Sä räkit on boss. Shit! Sä kuolet niitä litaaleita. Mä nyt sanoin, että nää kummatkin ruppee minua vastaan tappeen. Äppälä toinen kuolee, jep. Mä näet tähän Hunterille. Jep. Kolme viikkoa, 32 minuuttia. Mikä vittu on 32 minuuttia? Miks? Se on kuin piriikikiri pääsilee. Toivoks sä näyttää ihan niinku Hunterille? Ihan täysin. Vittu Bloodborne hattukin. Shit. Se pitäis olla low HP nyt. Mitä vittua? Varmaan sä lyöt sen vitun! Äpys Watcher, hetkinen, tää useampi. Suuntaan taas tämä pitää tappaa tarpeeksi nopeasti tämä tai muuten. Okei, okay, niitä tulee useampi, että muuten pois. Miksi hän on muuten toisiaan vastaan tapeut tuli vaan mieleen? Ja se on toinen ilmeisesti just se. Trollasit niinku suoraan siin. Tekee samaa vitun kompoa! Vittu! Nää liian nopeita nämä jätkää! Ei näistä ajatella, yksi on niinku tuo bossi tavalla ja no muut on jotain muita. Ai. Onko tämä ei ottanut mitään damakea, kun mä tapon kaksi just sen mitä. No, no, no. No, stackerot ihan vitusti. Mitä? Tappee toisella vastaan. This is fine by me! Mut hetkinen, muuttuuko niistä tois sitten semmonen paha, kun sä... Ei, fuck me! Oh boy. Auta minua! Sinä joka... Okay, jää. Wow. Lyö sitä vittuu. Nope. Hei. Clutch. Älä nyt sanoa, että sinä tulee lisää. Ei. No niin, aika paljon on kuollut tuo. Ei. Ei enempää. Se tulee kuin iso paha möli, ilmeisesti kuin lämmittelyä.
Onko sulla pelaa vaikka? Kyllä pelaan. Mä otan mä tähän silleen, että niinku aina kuolemasta ja sitten kun bossi tapetaan. Fuck me! Nyt se bossi tappelu vasta alkaa niinku. Juu. Tämä sinä. En ole HP:llä. I can do this. En ole HP:llä. Mitä mä oon? Se taas apus vaht serras. Ei vittu, tämä on samalla niin kuin se vitun Maria sinä saatanan Bloodbornessa. Ei. Ei, mistä mä pääsin tuonne? Juoksit. Sinne. No. Sinne. Ja joutit sen mäen ylös, siinä on se on. Tarvis Broadswordia. Niin, tarvis. Greatswordia. Ei mä teki tuohon mitään, vittu, kun se on niin hidas se ase. Greatsword is best, sillä pärjää. Kerkeä lyö saatana 3 kertaa sillä välin, kun sitä heilauttaa. Greatswordi on pelin paras ase, eihän sun mitä tekee. Elää vittu myrkytä minua, Blue. Ai jaa, no yrittäkää nyt vähän vähemmän raiskata minua, kiitos. Olispa kakkos vai? Fuck. Sä vittumainen vihollinen. No! Tää pissata vaan. Mä niinä taas silleen sillä ulkona. No! Okei. Okay. Ei nyt, ei nuin, hei! Mä tulen tähän väliin ja tapaan sen toisen tietysti. No, nyt se mukavuus alkaa sitä. No mulla on sitä 3 estusfläskiä vielä jäljellä. Joo, mutta... Jos tämä on samanlainen kuin se vitun paljon siinä. No en tiedä, mä tiedän sen haastolle. Paras tää vitu starttia. Ei sitä voi painaa, mitä vittua. Painoin vähän väärää nappia näin päätellä. En tiedä huomestko. Oliko nyt väärät tiimaa? Tiimaa. Tää on vittu kun ennakot. Oi mitä vittua! Elää nyt helvetti! Tää komboja heittää. Mutta kyllä hän aletit sitä magia. Tää tulee ihan mahoa mennä teille. Kerran vasta jakeli. Don't die! Jos siis meinas tätä bossia. Tuo oli toinen kerta. Pystyyhän tuota pärrittämään. En tiedä, voi olla ihan mahdollista. Ei sillä tää osais, mutta... No... On se ihan mahdollista, missä tuntuu, kun ne iskut semmosia ihan pärrytettäviä. Ja ei tuo on muutenkaan semmonen kuin sehän super... Aha, super duper vahva vihollinen.
Ja tuossa muuten ikään mikään hirveän hankalaa, kunhan vaan oppii sen syklin, mitä sitä tekee asseella, niin kyllä se on ihan helppo voittaa. Kyllä se vaan paha, kun musta tuntuu, että kaikki nämä iskot niin paljon hittaampi kuin Bloodborne, se on vitu hankala dotke. Tuntuu, ne niinku lattaa paljon pitempään niitä. Saatko ne sielut siellä? En mä tiedä paljon, kun meillä niitä oli. Vittu! Tänne aikaisemmin saa. Ne! Mulla on niitä 12 tonnia. Melkein kannattaa hyppi niinkään, kun spawnaa se kolmas siellä. En mä tiedä kyllä spawnaa se ennen kuin on tehnyt tarpeeksi tämän oikeisiin. Spawnaa. Jaha, no se kuuli sinne. Rollasin, mutta silleen pitää maahan. No Boris, laita steelia. Help me! Tom, kato yks, ne on niin hyvä nyt, on helppo, se akrat johon toiseen. Jos mä haluais vaan rollata tämän vitun jätkän. Kuus oli lähellä. Syöttis luultavasti. Onko Bloodborne samalta tekijöiltä, eikö se oo? Onhan se. Namco Bandai, eikö From Software siis. Rollikin saa. Vittu! Il. Ois se enemmän tapaa kuin minä. Väsyttäkö paskana treepaa oikeastaan? Tässä vaiheessa. Se on striimattu mitä 8. Okei, okay, ei 86, ei kun 7 tuntia. Hei, mä sain kuin eri. Syntis, jeps! Tässä on mitään muuta hankalaa, mutta pitää sitä ainakin se, että kun se isku tähän vitu on, ne batterit, ne kun oppii vaan sitten dotkettaa tarpeeksi myöhään. Niin on muuta, mutta kun ne, se vitu tuli, mikä on ollut meidän jäljessä. Ei tämä ole kakka, tämä on vitu hyvä peli. Ai jaa, tämä on vasta semmonen hyppyisku, niin mikäpä jo. Ai jaa! Ai vittu. Ne krenkot yli vittu kerran iskes siihen. Ai joo! Juuuu! Kuoli. No tiedät. Ai niin ne sielut! Oh shit man! Hyvä menee tappamaan niitä, olisiko mitään. No vaan ne petot turhia nuhamaat, niin sitten me tinkään. No, tota no, ennen. Yritäpä tuossa nyt joku näköinen isku tähän. Ai jaa. Ai jaa. Which one is which? Yeah.
Anna sen tappaa, kun näkee ja hoitaa aikaa. Kyllä vakaako näette kumpikaan vaan vahingossakaan akrossin? Saa vettää turpaista satanaa. Niin. Ja nyt taas. Aijaa! Ja, ei sit stalkeroita. Aha. Aika hyvin. Se päätin kuitenkin puolet hoopista. Ette mulla se helpoksi. Tääs no helpon osan. Jep. Ei, se ampuu tuolla. Ai jää, sä välität näköjään tuossa enää stackeristäkään. One year 11 months, vitun Novak. Tää yli 1200 avats, mulla alu yli 1200. Ja ei sitä ole kyllä tulossa enää varmaan meikäläisen striimiuran aikana. Se piikki oli silloin joskus monta vuotta sitten jo. Ai. Tuo hyppu on ne vitun petalli, kun se ei ole totke, vaan se on vaan hyppyy. Miks sä et ruvennu tappelemaan keskenään ne satanaa? Eihän ne ollu nuo kyllä ne vitun knightit ja niin, ne toi. Mutta kun ne juos minun perässä. Ai joo. Siellä, wow. siellä. Sä voit niinku välillä allen kattoo sitä iskusta. Voi vittu, kun se ei osaa rollata! Saat mun helpperi! Helpperi! Siellä tulee. Se vaan kuolee saman tien kuin mulla on hyökkäsin kimppuun. Ai voi. Kuuri. Se kaveri tässä kuolee just. Juo, paltsut enää ruveta aikuista näistä laulamaan. Niin. Hei, tuttu kaveri. Ai voi. Vitun mun mikä kusipää! Hän sä olit se laumassa, että mursua ja vaikka mitään oli tuossa. Kaikki mahdolliset. Niin, let's do it! You went too close! Jaa, se vaan tappelee tuolla. Mulla on stamina. Toi tuon rollin. Now he has a friend. Now you has a friend. Everybody has a friend! Jos se tulis mun auttamaan. Kiitos. Kyllä se melkein osuu siihen. Se game gag. Koska ropaa kenne tulee olla sitä aikuisena, niin kyllä se aika kova kenne pitää olla, että sitä rupeaa hoilaamaan. Ah, on tosta lyönyt. Tuo on aika hurjat kombot kyllä. Fuck.
Tuo on kyllä tommonen kunnon joenki, tuohon minäkin jään tuohon iskuun. Se ei lyö ilmeisesti sinä ollenkaan niinku ekaa, kun se pyörähtäisi. Se ilmeisesti ei lyö ollenkaan. Rovan tontsa. He's fucking best. Nytkö se on vielä ensimmäinen, mikä juitetta kun... Voi vielä. Tänä en mä se vaan vaatis vähän RNGtä. Hyvää RNGtä. Ei tule niitä paskalit, tai siis niitä liikkeitä, mitä jossain oikein vaan. Tuli se RNG, että se ei tee yhtään mitään noista iskuista. Ai jaa! Se tuli vaan... RNGtä ja se vitun kopio raiskais se heti alkuun. Fuck. Souls! Mitä RNGtä vittu? Tuossa ei ollut mitään paskaa RNGtä kuin paskaa pelaamista pelkästään saatana. Piti olla. Mitä vittua? No nyt yritin roolata, mutta se ei sitä roolaa, niin suoraan vaan tuli sitä appinaamaan siellä, kun silläkin mennään kotouhuin. Siinä vaiheessa, kun meni yli puolen HP, no lähdin sen seinä, mutta kun meni HP tälle puoleen, tuli hirveen rämpitön B-tä karkuun minusta, ei lähtenyt. Finishannu sinun. Tuli aika noppeita yrityksiä, niin mä menen kaksi minuuttia yritystä. Mä saan puoleen hoppas. Wow. Se saa muuta alle puoleen hoppas. Niin nopeasti, kun mä voisin tappaa sen, kun se tappoi minut, niin olisi kyllä tyytyväinen elämään. Ui vittu, kun tuo nousee noppeesta, tuo jätkä tuolla. Älä juokse. Kannattaa juosta siitä niinku oikeata, et sä akkurat tuolla vasemman puolesta jätkää ollenkaan. Mä en pysy nyt hirveesti tehnyt mulle mitään, vaan tuota kanaa oleva kuin syvää mulukku. Joo, ei näköjään nyt, mutta... Tää koskaan niin. Erittäin hienoa. Juu! Ai jaa, sä päätös tehdä tuon, no mikävä jotte. Aika hyviä yrityksiä multa vittu. Olisitko niinku ystävällisesti lopettanut se minun raiska? Toinen on varmaan spawnin. Ai jää. Hei kaveri, no niin. Vittu kun ei nää helvettiä käy. Vittu kun kertaa mennä tulee ohi vittu. Kaikki kerran. Eli käynyt vittu kun... Aha, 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 aha. Se uptime ei pidä paikkansa, kun me vaihdettiin se servo tuossa äsken. Että se aha se. Maailman hyvä laatu. Joo, 2-2. Kaveri, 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 kaveri. Wow.
luvasti. Ja näin pysyn hirveästi väliin ja suuttunut mulle puoli saatan. No ei pitää äkkiä ennen kuin tuo spawnaa kunnolla tuo. Spawnis jo. You had your chance! Älä mitä, ei! Hei! 3-1. Let's do this! Hei! Onko tuon silloin, tuo on se bossi? Punasilmänen on se, joka on sinun puolella. Puolella. Piti tulla hirveen koukku käydä vetämässä. Aijaa. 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 Jos pääsin kauan kehua, että oli kaunita väistöjä. Siis tuo, tuo kompo on pitun helppo väistö, mikä tuo eka oli, mutta tuo toinen nyt meni vähän liian lähelle, niin kuin olin saatana. I am not enjoying this boss. Joo, en minäkään. Ei se mitään, jos ne on helvetin isoja ja hitaita, se ei haittaa mitään, mutta tämmöset bossit. Helvetin pieni ja vitu nopeen. Ah, vaikeempia vittu. Okay. Varsinko tuohonkin, kun se ei pysty oikein vetämään kuin vaan sen kaksi iskua ja sitten se pakko lähteä pois. GG, jep. Parempi voittis. Mulla meni silloin ekalla kerralla tää vastaan paljon paremmin kuin mitä mulla meni niinku tokalla 3, 4, 5, 6. Mii! Fuck! Kas toinen kaveri tulla? Oh. Kyllä hyvä, kun tulee tässä sielua tuolla koko ajan. Missä se nyt viipyy? Kiitos. Aha. Ai joo. No lol. Se on se omaan. Katta katta, jos se tulee se... Se on kaveris kuolee heis. Jep, kuoli kaveri. Come on! Se joka spawnee sen vasen... Aa, mitä vittu! Voi vittu! Kosi päässä! Tota vittu, mitä paskaa! Ei! Aika näis. Juu, ei mitään, äitä vaan jippa niin. Olkaa miekkaa seurassa, tää on meidän tehokkaan, se mä ainakin mielenkiintoinen täytyy. Ei se ole sittenkin, että itse jossa niinku, että tuo ase jos leihdaa, se on sittenkin, kun ei jossain vittu tappaa tuon vihollista vaan. Ai. The fuck? Miks not lyy? Koska nousta amina! Mutta härtyy paljon tuon näyttää ihan Bloodborne jätkelevi. Ja mä musiikit jonkun on Bloodborne meiningi. Fuck. Elää sitten! Oho! Se on niinku toi yks pyörä tappus niinku melkein kerrasta. This boss is a fun one. Miks mä tuon HP muuten pienemmäs koko ajan se menee? Aina se Emperibus käyttö, niin saa siitä lisää sitä HP.
jos luulet pääsevästä. No ei oo pelekko. Ai saatana. Vittu. Koko ajan ramppaa menee mennä siihen. Pitää kusella jo viimeis kun ramppasin tässä mitä on. Eikö mä voi se kuolema aina? Mut hei, mä selvisin sitä melkein full hoa pelata nyt takaisin. Niin, pitu hevonen, et koske minua. Ai ei, se on tommonenkin isku, okei. Okay. Aha! Hei, punainen jätkä. Hyi vittu, nyt kyllä hipoo perkkarvoa aika pahasti tuo. Syntis joo, niin kuin mä sanoin, ei se ole kiinni siitä, että ase olisi hidas, vaan siitä, kun totkee ihan päin vittua. Omat pelitajat. Omat pelitajat, mistä se on kiinni. Ja sitten siinä on taas se, että stacker aika miekkä tuolla. Ja se on aika iso osa kuitenkin tuo backeri, että siinä saa sen pari iskua. No, pyritin painaa päätä, mutta vähän limmyyhän näköjään. No, on meillä tässä 6,5 tuntia vielä aikaa tätä. Epa. No, mitä ehkä jossain lisää ne possilpii? Eihän se valo muuttunut siinä kamerassa mitenkään. Ei se nyt mitenkään huomista, aika paska valo muutenkin. On tommoista kunnon kusivaloa. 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 Ja puhasta valoa. Niin. No niin, mennään tämä nyt läpi. Moro, Leakue. Vittu kun stamina loppuu. Arvasin, että se tulee se toinen sieltä jo tuossa vaiheessa. Älä minua lyö! Ja niitä toisia jätkiä, satana! Fuck, tapoin vahingossa tuohon. Tää tavallaan kuin... Niin! Ypäri jep. Tää on minustakin tämmöistä niinku vaikee, ihan niinku kylmän viileästi ihan niinku... Reilusti vaikee. Nyt kyllä näet aika paljon sillä, että menee ehkä läpi. Shut up! Älä jinksaa! Jinksa, sit ei mullekin niitä bosseja, niin fuck you. Aivan. Aivan.
löytää mun mokkon nivälti. Yperiä. Kiitos. Kiitos! Miten et on lyönyt tää? Vittu, lupas heti ruveta iskoa tekemään heti, kun sanoit, että nyt näyttäis menevän läpi. Vittu, jinksoi. Täh? Tuli paineita sulle. Jinksoi, saa. Tuli paineita. Jinksoi. Paineita. Vittu, jinksoi. Vittu, paine poika. Aha, sielläkin oli jäbä. Moro vaan, poto! Jahas! Tuli aika nopeesti tuo kaveri. Ennenkään tuli mullekin, mutta se vaan hyökkää ehkä vähän väärään suuntaan. Ja nyt siis tekee tuohon. Aha, minun kaverin kajan kuoli. No mikäpä ettei. Ei mitään niin kuin oli sinunkin kaveri. Mitä vittua? Perkele! Noin! Anna mennä vaan Bongoman. No pitää vittua. Ootko sä ihan niinku pituun tosissa sä? Aha! Tää vittu mulla on vielä hengissä. No en näe, mutta selvä. Se jatkoi niinku sitä komboa tuosta, kun se veti se ime syöksyisku, se veti vielä semmosen ime pyörähyspaska. Ihan kivaa tommonen lisää tohon. Eli käytäks, no mä vedän uudelleen vaan. Se on tupakalle. Hyvin kerkiä. Mikähän vittu toi oikein oli? En mä ois minä nyt, jos vetään tommoset niinku syöksyä, että se vetää semmosen vittu rinkulaan siihen ympärille, ja vittu mikä kusimutteri oikeesti. Eikä sinäkään nyt syliä minun niskaan, olisiko mitään. Millä tää jossain vielä se läpi menneen? Ei sitten milla. Mä kuolin jo kerran. Tulee varmas valta. Wow. Jäi näet spawnaavan, joo. Mitähän sä oikein chillailet siellä? Elää nyt minuun hyökkää. Sulla on kaksi kaverusta heti vieressä. Ei nyt jahas. Ei näin! Jaa. No se kaveri meni sinne. Nice. Ai vittu, nyt kuoli. Kuollutkaan, sillä erittäin on rangen. Ai vittu, kun sä tekee tuon ihan pitullien nopeesti tuon iskun, sen tökkäsyiskun. Rikilö! Siinäkin se, jos se tökkäsyiskun väistää väärään suuntaan, niin sitten se osuu tuo liekki. Viimeinen lyönti joka tapauksessa.
No, bongoman ei varmaan niinku missä nimessä, jos kanttelee jotain poliisia tai jotain muuta vastaavaa soittaa siihen väliin sille, kun niistä hakkaa toista. Nää. Pusikkoa. Ei missään nimessä varmaan. Nää. On se hyvä, kun ihmiset on tyhmiä. Nää. Se on ehkä paras mahdollinen alue, minkä voi saada melkein. Se äsken teki mulle silleen ihan vitun homoasti se, kun ekan kerran kuoli. Se teki sen syöksyisku sen liekkimiekalle, se vielä pyörit sen jälkeen semmosen vitun ympäri iskuun. Bongo ei pysynyt perässä varmaan mitään väliä, että ajatteko te nopeasti ohi siitä vai kävelittekö vai ryömittekö sitä ohi, mutta... Se on varmasti ihan hyvä kahtoa, jos se olisi jossain uutiset, että siellä joku on kuollut perkele menemään, niin jee. Yeah. No vittu! Jaa. Pärsää mut tähän uudelle, kun minä pelasin äsken. Saa sun suolata sopia. Se oli se minun! Puolulainen, joka minut tappo. Oli vai? Oli. Tuo tappo sen just sen lopussa. Vittu hieno. Oikein kyllä tosi isossa lainausmerkissä puolulainen. Niin. Kuulosti ihan kuolemalle. Kosi ihan täysin rullit koko ajan. Pokemon alaa vähän epäilemään sun tarinoita pikkuhiljaa. Varsinkin tuon viimeisimmän lisäksi jälkeen. Tiukkaavi. Oi mitä on vittu, et saatana pökkäsi minua. Ai jää, sit päätti tehdä sen. Oi paska. Kallista toi. I can see my friend! Not your friend! No... Elää missään nimessä niinku... Täkkäröidy! Ai vai. Pari ihan paskaa vitsistä. Come on, ei vaan niin vaikea oo. Mikä jää on? Must focus, more. Lippele ekkoon.
Elta ajanttu. Et. Et. Miks sä nyt noin persensä kiinni oot? Just on tykkäys penetroissa sua vähän. Missä vitus se nyt on? Niin. Nyt jos sitä Akrosinuksen on, niin on siinä pääsi. Eiks Akrosinuksen nyt lähde? Ei sen tee. Aina, mutta se kuolee hän vitun nappeessa. Ota se. Tuo savu on ihan pitun paskasta, en näe tästä tekkiä. Nice. Aika hyvä lyönti. No vittu, stamina loppu! Rollailee. Meneekö hyvin? No eeeeee. Mä oon lajumista sen bossissa. Ihan liian pitkä tuo palautumisaika tuo estuksen jonkien aikaa. Onko mä semmoista kilpeä, mikä S paremmin liekkaa, kun näitä tuli isku? No, saattaa olla, mutta ei sillä varmaan kuin joku 50% siitä. 6-3, 8-9. 8-9 oli tuo. Eiku tämä. Ja 100 fysiikali. Kuinka paljon paino? Kuinka patrol? Ei. Neljäs bossi. Mutta kyllä varmaan vie meidän stamina baari niinku yhdellä iskulla. Todennäköisesti. Mitä vittu, mun lähti kun toinen perko seuraa minun. Se on lähtenyt joka kerta, mutta se on vaan hiikka pian. Mä en ollut, että sä heittää vielä toisen. Ai ja nyt se sitä heittää. Mitä vittua? Hyvä, että loppu se isko just ennen sinne osalta. About move. No on mennyt sen verran kauden, se vittu minun akro, vaikka maksas silleen. Ei, minun pannu samaan aikana mulla. Joo. Ei, nyt se ainakin akrossin.
Näki eppäreet. No onneks nuo akros tää kanssa. Hei, nyt oikeesti. Jep. Well, wasn't that fun. Pääs vaatis monta iskoa, et se kuoli. Kolme iskoa. No. Mä oon sitten nyt miekkojen keskelle. Tapoinko kaikki? Mä halusin se. Se oli mun. Ups, väärä. Ai niin. Aha! Hä? Okei, okay, nope. Mikähän tuo oli? Miksä... Mitään heller... Aha! Hetkä, mitä tapahtui? Sä olet leijäkki sieltä. Pitäisikö mun osua tuohon kärenkin? No ei sekä. No sillä aloittais vaan tätä tahtelua. No ei vittu mikä range tuossa on. Älä vittu kävi! It's close! Yksi isku! Nice! Yes! Who's your tactics work? Sub Lord. Kärjet! Missä se on? Onko se joku avaan tässä? Seuraava. Huhhuh! GG! Ala X. Häh? Ala X.